Joo, tämä ei ole mikään perus Clash Royale-video. Mutta niin... Niin, mutta miksi se edes meni Clash Royale? En mä tiedä. Mutta niin... Ei mä piitse. Tämmönen kuin... Star... Mikä tässä on? Starfire.re. Niin, tää kannattaa oikeesti lataa. Tän niinku näkyy sun profiili. Niinku tän saa pleikausta. Niin, tän näkyy sun areena, tropimäärä ja leveli. Ja missä klaanis ja mikä nimi. Ja tää tietää tosiaan sun dekkis ja kaikki. Se on tuolla deck. Ja sitten kuinka hyvin sä oot pärjännyt täällä. Sitten täältä näkyy chestit. Elikkä Super Magical Chest on mulla 209 voiton päässä. Ja Legendary ja Epic tollasten. Eli seuraavaksi mulla tulee Silver Chesti. Sitten täällä on Skion Chesti 23 voiton päässä. Että kannattaa lataa, tietää jos tulee jotain hyvää. Esimerkiksi SMC-tä Legendary tai jotain. Mä ainakin tiedän milloin mä saan SMC:n Legendary ja Epic Chestin. Seuraavana olisi vaan Silver. Ei siinä. Tosta noin aina painat, kun sanot chestin. Match update. Juu, nyt tää näyttää. Seuraava chesti. Onkin sittenkin golden näköjään. Unohtanut painaa tuosta noin. Mun on 2603 dropua, pitääkö paikkansa? Onko arvioissa jonkun vennossa? Pitääkö paikkansa? Kyllähän se pitää. Ja sitten siihen alkuun pitää olla semmonen koodi, joka näkyy tuossa Miksubojun alapuolella. Mutta sun pitää vaan katsoa se omasta profiilista, se on kaikilla erilainen. Että toi... Mikä sun koodi nyt onkaan, niin siitä. Joo, ja luultavasti ensi kertaa sitten se on moi.